Seuraa! Rölli, mut liinjuomat pölli. Rölli, mut liinjuomat pölli. Miksen piti mennä niitä pölli? Miksen piti mennä niitä pölli? Mikä sua vaivaa? Me takkas metsään sieni lainaa. Kai tiedät, et mä tuulin kovaa painan. Se on mottoni ollut aina. Ei mulla oo röllisy jutulle aikaa. Ei niinku asteikolta 0–100 lainkaan. Sä oot vitun heikko, ollakses peikko. Sulle ei oo vaara edes hankki itelles peitto. Kaiket päivät sä vaan juot hitosti keitto. Kai tiedät, et sun läppät ovat typerä heitto. Mulla röllihiukset on yksin ja sama. Kaiken lisäks molemmat näyttää kova kama. Älä enää ikinä mun juomin koskaan saa. Metsän hengin kunnolla koskee. Sä haiset niin pahalle, ihan kuin kalalle. Sä oot kans läski, suun pitäis mennä vaalle. Tässä tulee hirveä rölli tuli ja muun juomat rölli, mut liinjuomat pölli. Rölli, mut liinjuomat pölli. Ei, seppä tohon puolen väliin ja ajo vaan noin. Niitä pölli. Miksen piti mennä niitä pölli. No vittu. Ei oo. Se löytäisi sisästi tomon mötikkä. Tää on hyvä. Se ei HD. Ei, tää on HD. Ei tarvitse aina HD. Tarvitsee. Ei kukaan oikeesti katsoa, se ei oo HD. Totta. Voinko sä YouTube? Kyllä me kuvataan YouTube. Niin, skuutti vai skeitti vai mitä? Skuutti ja skeitti oikeesti. Ei oo HD. We're in the Sahara Desert with the Famigos crew. Oh, snake. Hyvä valinta, Juho. Tää virkistyy tää pärisee sentään. Ai vittu, mä otan... Onko mulla rahaa muuta? Vitsit on kyllä pärinen. Vasta kuvannut toista mitsältä pärineen. Mä kuvasin. Joo, se on niin cringe. Tee. Meni ihan hullu. En aikaa mikä se meidän edes oli. Häh? Kun Timoissa pelaa mittaan, mutta kun tupparotte. Kuvaanko mä kruisa? Nyt eestäpäin. Enpä vittu tuu. Ei tää bonkasta on päällä. Pitääkö se bonkkaa vähän? Toho! Vittu mulla on mekko.